Paljon hyvää jäänyt käteen. Joukkue on ollut kasassa lähtökohtaisesti. Tammikuun alusta alkaen on päästy tekemään heti paljon yhdessä töitä ja kehittämään tätä omaa juttua. Paljon hyviä pelejä, paljon hyviä viikkoja, nousujohteista tekemistä jatkuvasti ja olen tyytyväinen 2 kuukauteen, mitä ollaan yhdessä vietetty. Joo, pelaaminen. Siinä on ollut monenlaisia pelejä ja ollaan pystytty mun mielestä hyvin monenlaisia vastustajia vastaan pelaamaan. On ollut meille tosi kehittäviä, monella tapaa hyvin haastavia pelejä ja välillä toisella tapaa haastavia pelejä ja ollaan pystytty niissä peleissä toimimaan ja viemään sitä ennen kaikkea omaa juttua eteenpäin. Pystytty sillä omalla tavalla ja omalla ajatuksella pelaamaan niitä pelejä ja olen tyytyväinen myös siihen kehitykseen. Totta kai pelaamisessa on paljon vielä asioita, mitä voidaan ja mitä pitää ennen kauden alkuun ja kauden aikana kehittää, mutta tähän mennessä niin voidaan olla ihan tyytyväisiä siihen pelilliseen kehitykseen. Sitoutunut ja tosi hyvin töitä tekevä joukkue. Näkyy joka päivä tuolla kentällä, että pelaajat haluaa tehdä hommia, valmiit tekemään töitä tämän yhteisen jutun eteen ja loistavia tyyppejä täynnä koko joukkue. Ihan joka ikinen pelaaja ja on tosi tyytyväinen siihen, minkälainen joukkue on saatu jälkeille tulevaa kautta ajatellen. Ja 1-2 vielä julkaistaan tuossa vähän myöhemmin tuttuja nimiä, ketä on tulossa mukaan. Jatketaan oman jutun työstämistä. Tuodaan ehkä vähän lisää pieniä yksittäisiä asioita, mutta ennen kaikkea sitä, että jaksetaan tehdä sitä omaa hommaa ja joka päivä keskittyä siihen, mikä on tänään ja ei ajatella se yhtään pidemmälle. Et nautitaan vielä maaliskuusta ja niistä peleistä ja päivistä, mitä siellä on ja sitten ollaan valmiit kauden alkuun.